Minkälaiset on tunnelmat nyt tämän palkinnon saamisen jälkeen? No, meillä on oikein hyvät tunnelmat. Että ollaan hyvin kiitollisia tästä palkinnosta ja me arvostetaan kovasti tätä, koska tuolla urheilumaailmassakin pelaajat yleensä arvostaa eniten palkintoja, jotka toiset pelaajat on heille äänestänyt, niin meistä on hienoa saada palkinto kiertotalouden ammattilaisilta. Me ollaan hyvin ylpeitä siitä meidän tuotekehityspanostuksesta ja nyt on mukava, että se on myös huomioitu muiden puolesta. Millaisia tavoitteita teillä on lähiaikoina kiertotalouden saralla? No, meillä tämä homma vaan kiihtyy tästä, että ollaan juuri lanseeraamassa Tapo-Eko-tuoteperhettä. Nämä Tapo-Eko-tuotteet perustuvat ihan täysin teollisuuden sivuvirtoihin ja niillä on pienempi hiilijalanjälki kuin vastaavilla markkinoilla olevilla tuotteilla ja säästävät luonnonvaroja, vähemmän louhittavaa materiaalia. Me ollaan juuri viime viikolla UPM:n kanssa yhdessä jätetty ympäristölupahakemus meidän uudelle sementtitehtaalle, jossa raaka-aineena käytetään UPM:n soodasakkaa ja siitä valmistetaan Tapo-Eko-maasementtiä ja Tapo-Eko-veliittisementtiä, joita voidaan käyttää maaperän stabilointiin. Ja me ollaan myös jatkamassa tätä meidän nuorille suunnattua Innovation Challenge-ohjelmaa, eli ensi vuonna on myös uusi kilpailu tulossa. Mistä tämä kumpuaa, tämä intohimoinen aseenne, mikä teidän yrityksellänne on? Teillä on valtavan kunnianhimoinen tavoite olla oman alanne maailman johtava kiertotalousyritys. Totta, me ollaan julkilausuttu, että me halutaan olla maailman johtava kiertotalousyritys vuonna 2035. Ja kyllä meillä on halu haastaa sekä itsemme että myös meidän asiakkaat ja muut alalla toimijat näkemään mahdollisuuksia eri sivuvirroissa enemmän kuin uhkana. Ja kyllä se intohimo aidosti tulee sieltä, että me halutaan jättää tämä meidän puhdas luonto myös tuleville sukupolville nautittavaksi, mutta myös samalla mahdollistaa heidän korkea elämänlaatu. Miltä tämä palkinto tuntui teistä? Tämähän on aivan mahtava palkinto. Sen lisäksi, että saatiin hiilinielu itsellemme, niin myös itse tilaisuus oli erittäin, erittäin mukava. Ei voi olla huono asia viettää päivän metsässä.